Moi chatti. Tiina tulee 2 tunnin päästä. 2,5 tuntia. Niin mun pitää imuroida. Ja sit pitää miettiä, mitä mä laitan päälle. Saatte ehkä hienon imurointimontaasin. Tervehdys! Hirveen melu menjunaan. Mä teen ehkä näin. Mun pitää pakata. Niin tässä tulee tour lompakko. Tää on tosi Shizuku. Kattokaa. Shizuku A lompakko. Joo. Sitten mä löysin vihdoin viuhkan. Se on aina kadonnut. Ja mulla hajosi Nekossa yksi. Siinä lukee Toskana. Se on Toskanasta. Valotikku. Kotoa Expo-mainostusta. Siinä mä voisin ottaa juomapullon ehkä. Se taisi mennä tonne alle. Ehkä mä en ota juomapulloa. POV, oot mun laukussa ja pakkaan sitä. Eiks kitsuneko oo tänään? Missä kaikki on? Terve! Moi! Me grindattiin toi RPD etukäteen, koska me voidaan huijata. Mieti jos ei osais sitä. Mieti jos ei tietäis mikä biisi tulee seuraavaksi. Mieti. Mieti jos ei tiedäis mihin se loppuu. Niinpä. Mieti jos ei tietäis sitä loppuhuipennusta. Se on huipennus. Niinpä. Mieti jos ei tietäis mikä biisi siitä puuttuu. Mieti jos ei tietäis, että siinä on vähän virheitä. Hups. Mieti jos ei tietäis, että se on ensimmäinen RPD, mikä voi editoida. Moi! Me mennään bussiryhdylle. Jee! Evasta. Me ehdittiin! Jee! Nyt tunti bussissa. Ekat kossajat nähty, ne on tuolla. Tulee tähän bussiin, oletko kuullut? Se on niin siis en tiedä, ketä ne kossajat. Moi, me ollaan ehkä mahdollisesti 2 tuntia ajoissa täällä. Täällä on kylmää. Mutta suunnitelma on mennä Lidliin aamupalalle. Niinpä. Ja sitten me tehdään jotain.
Mehän kai päästään sinne sisälle jo. Niinpä. Et ei mä tarvi olla ulkona 2 tuntia. Suunnitelman muutos. Me mennään sittenkin S-Markettiin, koska se on lähempänä. Jää! Ja sit me otetaan ehkä kuvia nyt jo, koska nyt ei häikäisty ja niinku täällä on tyhjää. Niinpä. Mehua. Karpalomehu. Karpalomehu. Top 10 aamupalahetket. Top 10 ravitsevimmat aamupalat. Oota. Aamupalatouru. Mulki on tommonen, mut se on... Mä syön niitä. Niinpä. Ja sit mulla on semmonen kaakao. Tää on niin emuisa. Tää on niinku ihmeemainen. Niinpä. Minttukaakao arvostelu. Joo. Joo, tuo on onko se kirjasto? Joo. Siellä on tapahtuma. Tossa kirjastolla. Joo. Niin, että tää on vähän niinku se normaali, mutta tää maistuu vähän enemmän hammastahnalta. Mutta tää on ihan ok. Ehkä mieluummin ottaisin se normaali, mutta nyt tää on ainakin maistettu. Nyt on syöty aamupalaa ja kikatettu. Ja nyt me mennään Kaarinataloon. Lallaspö. Mieti, jos ei pääsis sinne jo 8. Blää. Oi Oova. Me murtauduttiin sisälle. Ehkä. Pitää mennä. Okei. Bodycat. Okei. Reaktiosi tähän informaatioon. Oona riisuutui. Pitää ottaa peruutti pois, jos haluaa riisuutua. Ei. Well. Eiku joo. Present them. Reaktio kun Oona riisuutui. Present them. Top 10 kaljuuntuvimmat hetket. Joo. Top 10 pitävimmät hetket. Top 10 riisuutuvimmat hetket. Mitäs on tämmönen hakanella? Mä en tiedä miksi. Top 10 kyseenalaistavimmat hetket. Top 10 Sauli, onko siellä liimaa hetket? Ai.
Miksi on 2 paitaa päällekkäin? Miksi veljellä on niin paljon vaatetta? Onko nyt napa näkyy? Wow. Top 10 neneimmät hetket. Tosi neneä. Mä tulen jäätymään kun tuun. Niinpä. Tältä meistä tuntuu. Niinpä. Heilutaanko sieltä liikaa? Et. Niinpä. Tää on niin painava tää Mitä mä nyt? perukki. Miten mä puhun? Ihan Kääk. Onko sun niska kipeä tän jälkeen? Oteta sitä. Ryöstö. Mulla on 2. Top 10 hiushetket. Top 10 hiusten kasvavimmat hetket. Top 10 kasvavimmat hiushetket. Mä en tiedä missä kohtaa tää nyt on. Top 10. Tietämättömyys. Top 10. Hyvät hetket. Perukkisokeushetki. Top 10 ryöstöhetket. 10 ryöstetyimmät hetket. Ryöstöretket ja ryöstöhetket. Top 10 ryöstöretki. 10 riimiparit. Onko meillä liikaa top 10 juttuja? Ei ikinä ei ole liikaa. Top 10 jutut. Numero 1 shokeraa sinut. Olin shokissa. Nyt jos koskaan olemme shokissa. Niinpä. Sanoin mitä? Sanoin Shokinomaisesti. Shokinomaisesti shokissa. Olin Top 10 vaatteet päällä hetket. Top 10 shokeraavimmat hetket. Top 10 shokerat vaatteet hetket. Täällä on niin jännä valaistus. Miksi niin sininen? Ne on kaikki sinisiä. Hän on takanani vai mitä? Ehkä me ehditään... Mut kun ne kestää tunnin, niin me ehditään sellaisia joku 45 minuuttia. Totta. Tai siis en tiedä kestääkö ne enemmän kuin tunnin, mutta siis se kestää enemmän kuin tunnin, mutta silleen... Top 10 häikäisevimmät hetket. Numero 1 sokaisee sinut. Mä en näe mitään. Dibo on mun varjona. Kiitos Dibo. Wow. Viikkomies. Viikkomies. Salakuvataan. Missä mun sormi on? Mennään heidän luokseen. Top 10 moikkaavimmat hetket. Top 10 pyörivimmät tuolihetket. Hui! Hui! Tuolla on ne. Tästä ei tullutkaan järkevää. Onko ollut hullu tanssigrind? Kyllä. Opettelin 3 päivän sisään 7 kertosäkeistöä RPD:tä varten. What the grind? As you like it, PMO. Wow. Jännää. Bängeri. Me mennään tänne ekana.
sekuntia. Puoli minuuttia enää. Jännittävää. Me päästiin ekan kirpparille. Ja tuolla on ihan järkyttävä jono. Tää on niin söpö. Se menee noista portaista. Apua. Se ei ehkä näy, mut sen... Ups. On peilin edessä. Top 10 pisimmät hetket. Kenen puhelin lattialla? Miksi Blood on nyt niin pitkä? Bloodista tuli massiivinen. Massiivinen. Top 10 lyhyimmät hetket! Top 10 lyhyimmät hetket! Ei saada rikosta. Se on niin pieni! Top 10 lyhyimmät hetket! Lälläspöö! On ilkeetä. Top 10 lyhyimmät hetket! Täytyy tilanne update. Oi Mitä sä teet? Olemme käyneet kirpparilla. Rahan käyttöä ei voi estää. Seuraavaksi taidekuja varmaan. Kyllä, mennään sinne. Jonotetaan taidekujaan. Jee, Tää tuulee. mun rahat menee. Ai mitä nää on? Mua uhkaa. Aina ostaa meille. On punajuuri, esikeitettyjä punajuuria. Shout out. Ihan punajuurta. Siellä oli 3 kappaleet 3 euroa. Se yksi ei tippunut vaan. Auttakaa. Ja yksi ehkä tippumaan ja tää yksi ehkä haluu syödä sen. Mä oon vain in character. Voidaanko ostaa perunoita? Tai sipuli 1 kg. Niinpä, please, ostetaan sipuli 1 kg. Voiko joku ostaa meille sipuli 1 kg? Sponsatkaa sipuli 1 kg. Voitteko te sponsoroida? Kiitti. Teippaus! Sitten me voidaan niinku vetää se, tiiäks, johonkin... Mut tehdään aika pitkä. Joo. RPD:n joku 5 minuuttia. Kertokaa mielipiteenne. Peili. Jee! Tulee ihmisiä. Niinpä. Täällä ei oo niinku kauheasti ketään vielä, mut niinku varmaan kohta tulee. 4 minuuttia kumminkin. Ihan... Mikä fiilis? En osannut tätä. RPD ohi. Mielipiteet RPD ohi. Missä Aibo? Miss Aibo? Aibo katos. RPD ohi. Oli aika peak. Iloinen syntetisaattori, eikö onnellinen? Onnellinen syntetisaattori puuttui, mutta muuten ihan hyvä. Syntyessä mä haluun tanssia sen. Mäkin. Hups. Lipsahti pois. Oli kiva, paitsi alkoi sataa. Niin, alkoi sataa. Meidän piti siirtyä tänne katokseen. Mutta muuten ihan hyvä. Joskus 2 tunnin pituinen RPD. Niinpä. Milloin 2 tuntia? Lounasta! Lounastour. Lounasta. Feast. Mulla on ihan woke lounas. Mulla on woke lounas, noilla on normaali lounas. Mulla on woke lounas. Tää on kirjaimellisesti Protola 1 leikki, mikä meillä on. Se vesileikki, mistä kerroin. Onko tämä se kuuluissa nuorin ihminen koskaan? Herbe! Herbe! Katso!
Se on nuorin ihminen koskaan. Vov. Dibo karkas pois ja me jonotetaan pinssijuttua. Pinssipajaa. Katoppa. Vedä. Wow. Niin hyvä. Tein ostoksia. Reppu. Nyt me mennään kossikisaan. Superkiire. Teen pinssit, jää. Kossikisa. Nukahdan. Väsyttää. Siellä kossikissa. Saatiin paikkaa. Paikka check. Top 10 ikuistetummat hetket. Varmaan sellaiset, jotka pääsee kyykkyyn, voi mennä eteen kyykkyyn ja sellaiset, joilla on hankalampaa harnistaa tai muuta, voisi jäädä siihen takariviin. K-pop RPD, yeah! Sanrio Toija. Mutta noin 6-7 vuotta Hey, I'm Kenzie. Really? I was wondering what are the name of those flat discs that play music. Oh, you're talking about a compact disc, aka a CD. Yeah, CDs does. Really? Yeah. Well, present them. What, you're all scared now of your little prank? Dude, I'm in high school. Hei. Hei, mä oon sukupolvi Z. Oikeesti. Joo, mä mietin, että mitä niiden semmoisen litanien levyjen nimi on, mitkä soittaa musiikkia. Yeah! Vlogi! Yeah! Vlogi! Musta tuntuu, että kun Puhelimessa on akkua. niin siellä ei ole yhtään järkevää. No onko nää mukaan järkeviä? Joo. I'm 4 years old! Tai siis ei. Tää on 4V. Tää on 4V. Hei. Tää on 4V. 4 vuotta vanha. Mun impressioni sit yhdestä tyypistä. Mä oon Me päästiin sisälle, jää! Jee! Kastuttiin. Mä otin kuvia tuolla sateessa. Tai ei musta, mutta mä otin noista. Ja mä oon ihan märkä. Me ollaan kaikki ihan uitettuja. Me lähdetään! 9% akkua, Ehkä selviin. Mä otan bussissa. Mielipide kun on ohi. Mä oon ihan jäässä, mutta me saatiin otettua hyviä kuvia. Wow! Nää tanssii. Mut joo, me tanssittiin ja sit me otettiin tosi hienoja kuvia. Ja tää laittaa top 10 pisimmät hetket kengät jalkaan. Lähdetään ehkä 20 minuutin päästä. En oo varma. Dibos Catwalk Show. Uusilla platformeilla. Niin kaunis. Mitä mieltä olet tästä? Äänestäkää mut Suomen Top Catwalkeriksi. Todellakin. 10 vähiten verenkiertoa käsissä. Kädet kiertoon. Kädet kiertoo on ihan kylmät. Noi sormet on aika pahat. Sulla on lämpimät Miksi sulla on lämpöiset kädet? Mitä? Mulla on kylmä mun käsistä. Mullakin.
Ei, meni ihan Jokaisessa videossa, missä mä oon. Mulla on lämmin vai kylmä? Niin mä näytän kieltä. Olisiko tää hyvä? Hei! Terve, terve! Ei sun kämmenet tulisi lämpimät. Mulla on niin hyvä. Saatteko te tehdä tän? Ei. Oliko kivaa? Joo! Jää! What the fuck, täällä sataa ihan vaakasuorasti. Mä ollaan... Viimeinen kerta, kun te näette. Joo! Jee! Meillä menee niin hyvin täällä. Huisin hauskaa. Here 360. Wow! Niin hyvä. Mulla ei vielä. Mulla ei ihan vielä. Koska mä oon kiinni tässä. Tää kasvaa mun päästä. Ja tää ei lähde irti. Here 360. Sivusta, se on semmonen mulletti. Sisarmien. Niinpä. Wow! Pitää tehdä tänään Osteesta, joo. Kohta tulee parempi osteesta. Niin hyvin selvinnyt emu. Ei ois nähnyt mun bangerkenkiä. No, niin totta. On nääkin nähnyt. Mun fashion walk. Ok, nyt tässä on tää valmis luukki. Wow. Crazy. On tää muuten aika pelastettu. Mun emuhius on poissa. Se ei oo tullut vielä takas. Mä updatean, kun se tulee takas. Koska mun hiusraja oli aamulla varmaan puoli senttiä alempana. Pelottavaa. Mun pitää kohta mennä niihin hiusinsertointeihin. Meet johonkin Turkkiin hankkimaan. Niin, mä updatean, kun mun emuhius tulee takas. Voin kertoa, että kauan siinä meni. Kello on nyt 19.15, katsotaan Joo. aikaa. Proof. Updateaan. Okei. Osteest. @fossiilieläin on Instagram-ostosten esittely. Niinpä. Crazy. Ei missään aikajärjestyksessä, koska nämä oli vikat jutut, mitä mä ostin. Tai itse asiassa nämä taitaa olla viimeisimmästä uusimpaan aikajärjestyksessä. Okei. Kaikotsu Kiriltä! Yeah! Te summer Hikardied. Yeah! Kesäjona Moikaru kuoli. Sitten ette ois koskaan arvannut. Velhoksilta Charmi. Wow! Sitten isot ostokset. Massiiviset. Otan tän hakaneulon. Jes, mä sain ilmaisen hakaneulon tässä. Tää Wow. on tämmönen ihan hiton hyvälaatuinen. Wow. Joo, sitten paita. Niinpä. Tässä on, Jossa on pitsia. siinä on pitsiä ja sitten tällaiset hupsut rusettihihot. Tää on niin söpö. Tää Niinpä. on semmonen löysä sillä, että siihen tarvii ehkä jonkun paidan alle. Toi on ehkä vähän airinen. Niin mä mietin tänään. Joo, se olisi niin kiva. Kunhan mä vaan saan työllistettyä Oonostailaan mun peruukia. Sitten ihan hullu huipennus. Lähti ehkä platformit mukaan. Hups. Hups. Lipsahti. Wow, no niin hienot. Paitsi, että nää on kyllä tässä vaiheessa jo nähnyt noin. Niin no joo. No ei se haittaa. Mut silti hullu reveala. Jep. Kunnon kuvamateriaalia vihdoin. Oikeesti jotain. Hakaneulaa. Hakaneula. Joo. Mä en kyllä tiedä tästä mitään, mut silti. Joo. Ai mun piti kasana sen kuvaa. No mä teen sen. Joo. Tulee Instagramiinkin ost-es. Niinpä.
Niinpä. Loppu. Semmoista jotain YouTube-hommaa. Joku YouTubettaja teki jotain niinku tutkimusta jostain asiasta. Ja sit se oli, että laittakaa näyttökuvat teidän ruutuajoista. Ja se oli semmonen Google Forms. Ja mä en halunnut, että mun näyttökuva on suomeksi. Niin mun piti vaihtaa koko puhelin englanniksi. Ja sit mä en vaihtanut sitä. Toi on tosi raala. Mä vaihoin mun puhelimen englanniksi sitä varten, mä saisin mun Spotifyn enkuksi, että mun Spotify Wrapped olisi enkuksi, että mä voisin laittaa mun Instagram-storyin, että mä kuuntelin mun lempiartistia näin paljon ja tageta sen, ja sit se tykkäsi siitä. Jee! Paitsi että se oli kyllä silloin. No ihan sama. Tää on ollut päällä jo. Okei, no me voidaan pitää noin. En tiedä. Okay. Katsotaan gatekeepataan. Okei. Nyt nää on ehkä melkein kronologisessa siinä näkyy niinku... Mä näen. Joo. Totta. Joo, okei. Eka oli... Mä unohdin mainita tän mun hausta. Mut nää on niin hienoja. Niinpä. Mä oon niin iloinen. Niin me. Jep. Ei oikeasti. Okei. En mä oikeesti, mä huijasin. Mä en muista missä järjestyksessä nää oli. Mut sit ehkä tää... Mä unohdin myös tän Oban tekemän piirustuksen. Oban piirustuksen. Nää on niin hyvät. Oikeesti veakkaan, koska on niin Millennium. Niin hyvä. Niin hyvä. Sitä muuta. No tässä vaiheessa mä en enää muista. Se on niin tyhmä, kato sitä. Kattokaa. Tyhmä. Niin hassu. Jep. Sitten. Ai niin, totta kai tämä. Hame. Ja sitten siihen kuuluva. Tää on niin kiva tää musiikkipaita. Musiikkipaita. Aika sitten... ikuista taisi. Ok sit. Top 10 ikuisimmat ajat. Top 10 ikuisimmat hetket. Sitten. Reppu. Koulureppu. Jep. Sitten. Aha, ollaan nää varmaan näkyy siinä jo, mut niinku... Velhoksin. Nivitään. Mä en halunnut ostaa sen Ivanin. Mä ostan sen joku päivä, mä lupaan. Niinpä. Sitten 3 pinniä, koska nää oli mä en halunnut ostaa myös ton 3 €5. Hassut. Sitä koko ajan menee out of focus. En mä tiedä, toi on vähän tyhmä. Sitten tämän mukana sain tämän. Sä ostat tuolta samalta tyypillä koko ajan ja saat ilmaisia pinssejä. Niinpä. Sitten käyntikortit. Wow. Mä otin 3. Mä otin yhden ja mä en tiedä missä on. Siinä oli ehkä kaikki. Tai siis mä en ottanut sitä vaan mulla tungettiin se käteen, koska se löytyi lattialta. Jee! Oho, heroistas. Noin. Jee! Jee! Emmuhiuspäivitys. Kello on 23.53. Ei vielä mitään, tai ehkä vähän alkua. Mutta mä kävin suihkussa siinä välissä, niin en tiedä, vaikuttaako se siihen. Ok, moi chatti. Me mennään keskustaan. Ja... Kiva melu tästä niinpä. matkalaukusta. Update. Emuhiusta ei näy vielä. Onko se pysyvästi poissa? Mystistä. Moi chatti, me vahditaan näitä lapsia. Ne halus tänne. Trendikästä nuorisomusiikkia. Dibote arvostelu tästä lattiasta matkalla, kun
vetämispintana? No siis... Tää on aika kiva, koska tää on semmonen tasainen ja semmonen simppeli, että on niinku symmetrinen. Mut sitten tää ei semmonen ärsyttävän luistava, että tää lähtis karkuun, koska tässä on nää saumat. Niin ehkä joku 9,5/10, eli aika hyvä. Matching juomat! Wow! Yeah! Kello on 14.30 ja mun emohius on tullut takas. Kauan kesti. Tässä on gang. Crazy. Moi! Niinpä. Joo, moi. Tässä on mun hame. Mä havaitsin. Tosi nenen. Tosi kustomoitava. Nen. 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 Nenen. Moi! Mä en löytänyt mitään. Mä istuin. Mennäänkö tällä? Kamurit kotiin. Onko se 05? Se on 6A. Sillä on. Vältsykkä paltsukka. Lud syö välipalaa. Pitäisikö ostaa tuohon? Joo, mut älä ota sitä, missä on kärpänen. Kattokaa! Mä ostan noita ja syön ne kaikkia ja keitän ne. Dinojuna! Reaktio dinojunaan. Hyvä on ohjelma. Ei! Arvostelu. Tää on 10/10. Tää on täydellisen silleen, tässä ei ole mitään cracks. Tää on vaan niin. Ehkä tää on silleen suunniteltu, että tää olisi hyvä matkalaukun kanssa, koska tässä on matkustetaan. Dinojuna on huono homma, ei dinojunaa. Se ykkösraiteelta, eli... Ostaa se yksi velksasta. Wow. Dibo lähti.